Moikka. Moikka. Ei se. Moikka. Moikka. Nyt ollaan hylätyssä junatunnelissa, eli meillä on jäätä, mikä melkein lahoo suoraan sanoo, en, täällä kaikuu. Ja meillä on helvetin paljon matkaa, mutta tänne toiselle puolelle ei ole niin paljon matkaa, mutta me ei mennä sinne, koska meillä on auto tuolla. Tää on 1,5 kilometriä pitkä. Ja täällä on ihan helvetin kylmä. Meillä on tosiaan tosi hyvät vaatteet päällä. Ja me ei kuvata tätä koko pimeyttä. Näkyykö pidäksä sitä taskua? Ei kuvata tätä koko pimeyttä just vaan siksi, koska täällä ei ole mitään nähtävää, eli mennään tuonne suuaukolle päin, niin nähdään. Tässä on jääkimpaleita. Ja täällä on pari ihan hienoakin. Tuntuu ihan kuin pakastimessa olisi. Ja vettä tippuu. Ja tässä on... Onko sullakin taskulamppu päällä? Oh. Tää on 20 senttiä paksu ainakin. Mites me päästään siihen päälle? Niin ois. Todella kylmä. Ja sit kun vittu tuolta tuulee tolle. Joo. Tää on 1920 ollut tämmönen junatunneli. Eli VR oli sanonut, että ei tänne mahdu enää nämä uudemmat kalustot. Niin... Oliko se sitten pienempi? Niin, täällä voisi pilkkiäkin. Vittu, kun mä pääsisin tarpeeksi lähellä, mutta meillä on tää 55 millinen putki. Koska omalla ei voi kuvata, kun on liian vikkeri. Ja hyvin menee. Ei näy. Asia selvä. Nyt mulla on tippa päässäkin, tuntuu ihan kuin olisi hiki. Mut ei täällä voi tulla, kun täällä on miinus miljoona. No, on täällä nyt ihan vittuun kylmä, kun täällä on maailma. Täällä ei näy mitään. Kuvataan kattoa tässä. Tuosta on talvissa. No mut sen takia, kun tässä oli ennen ovet. Mut siis siltähän selitettiin, että vaan yhdellä puolella oli ovi sillä. Onko se hajotettu? No se on vaan, mä oon revitty pois. Niin täällä on yksi semmonen kohta, mitä me voidaan vaan näyttää, niin jatketaan siitä sitten. Eli kun tässä ei oo mitään pelkkää pimeyttä, niin jatketaan. No niin, ja here we go again. Ollaan nyt vähän edetty, mutta ei todellakaan paljon. Meillä on vielä paljon matkaa. Mutta mikäs helvetti tämä on? Jäätä. Se on niinku ihan Iidan kokonenkin melkein. Hemmetti, kun tuonne kattoon ei pysty kuvaamaan, mutta no ei se nyt paljon, et se nyt kauheasti olisi heti tisseihin saakka. Joo. Osa vedestä ei ole vielä kerkenyt jäätymäänkään. Mä laitan kyllä automatiikan nyt. Nyt ei toimi. Toi on veden alla kaikki putket siinä. Ja... ja kello on varttiavaille 6. Ja täällä on niin lämmin, että huhhuh. No niin, eli ollaan täällä, mikä piti näyttää. Ei kun eipäs ollakaan. Eli tässä on kaksi leikkausta tässä koko paikassa. Vähän tarkennetaan. No niin, nyt ollaan lähemmäs. Nyt olet kiven sisällä. Joo, se tulee sieltä väliköistä. Eli niin... Täällä on ollut nuotio nimenomaan. Tarkennetaan lisää siinä. Ja niin... Tuolla, mistä me nyt tultiin, tuolta kaukaa... Niin siellä oli tosi paljon jäätä ja nyt alkaa pikkuhiljaa lämpenee. Lämpimämpi tuuli tulee. Niin jatketaan etiäböin. Kännykän taskulamppu on paras, koska ollaan tosiaan me... Jyväskylässä ollaan lähetty. No ei ihan Jyväskylässä, mutta ollaan tosi vieressä. Ja ei ole mitään niin kuin ihan tyhmä tulla kuvailemaan tänne ilman mitään taskulamppua TMS. Ja kunnon vaatteet. Niin, meillä on tosi hyvät vaatteet päällä. Ja ei kaikki vuokra mönkiin. Joo, ei siinä pitäisi mennä vai...
Vai ollaanko me saatana kävelty se ohi? Ei ole. No ei vissi. Kun se oli tässä aika ollut. No, jatketaan sitten. No niin. Eli Uniikki kertoo, ei se laulaja vaan niin kaikki ihmiset, että silloin kun juna aikanaan täältä tuli, tuolla on semmoinen tie, mikä ohittaa periaatteessa junaradan, niin auto on jäänyt sinne matkan varrella. Siinä on vähän peräkoukkua, että nimenomaan auto kyseessä. Tää on se takaosa. Kurunka. Miten koukkuu tuossa rengassa? No siinä on takarengaspaikka. Tää näyttää ihan kuin taisi jonkun vanhan kuppalan. Niin näyttäisi. Tiedäks? Tää on niin helvetin pienikin. Mikä tää on? Se on mun mielestä, eikö tää ole bensakanisteri? Mietitkö se näyttää asiaan? En mä jumalauta. Onko se? No eikö se oo? Siinä on niinku tuolla aukkoja. Mä sanoin, että mä en tiedä mitään. Nää on niin ruostuneitakin. Ja... mä muistan vaan miltä Mersun bensatankki näyttää. Niinku paljalta. Tässä on iskarinkin. Osa. Onko se auto tuotettava vai onko se jää? Se on tullut kato se junan niinku teaksiin keulas koko aika. Mutta aika kauan on saanut jarrutella sit. Niin, no törmännyt sen takia se puoliksi siinä onkin. Sit vaan mennään eteenpäin. Täällä ei välttämättä nyt niin paljon olekaan mitään, niin jatketaan enemmän kuin ollaan tuo määrän päässä. Näin no. Ja lämpimyyteen mennään, että nähdään vähän kuvatakin paremmin. Tässä on auton ovi. Tosi hienokin vielä. Se löytyi tästä, mitä ei nähty, kun tänne tultiin. Ja taas sitä mennään. Nyt ollaan ihan päätöksessä. Eli on kävelty pitkä saatana. No kyllä se nyt niin kuin näkyy. No. Nyt on. On vaan niin, kädet on vieläkin vähän viileet. On tää kyllä niin, niin mitä täällä on tehty nyt täällä? En mä tiedä, mitä sä oot täällä nyt tehnyt. Tässä olet kuten automatiikkaperäiset. Voi vittu. Joo, siinä on kato ihan Seppo sen selällä. Niin ja ylläri, että on. No niin, ja nyt ollaan pihamailla. Eli 1920 tästä on mennyt juna joskus ja otettu rauiteet pois. Tuolla on noin aidekki paljon ylhää vielä. Hyvin ne on sentään pysynyt. Mitä on se tässä muuta mettä? Olis tässä aina? En tiedä, tää on aika syvääkin. Tämmönen pieni alue, mut se on, ennen siinä oli ovet, ettei talvella mennyt lumi sisään ja tuu sitä jäätä just, mut nyt kun ei oo enää. Voisko se olla sit, mut niin on pakko mennä vähän useammin ne junat, ettei se jää ihan isiä kertymään, mut sit kun se lumisena sinne tulee, niin... meillä oli semmonen keissi, että täällä on toinenkin tällainen juna. Mut se on taas käytössä se. Niin, täällä siellä menee nyt juna just. Joo. Mentiin sinne ja käveltiin se päästä päätyä ja kelattiin, että tää onkin se uudempi puoli, koska VR:n kalusto ei mahu enää tohän, mikä tässä nyt on. Mut sit me mentiin sinne läpi ja sieltä tuli juna yhdessä kohtaa vastaan, mutta onneksi siellä on niitä mukamas hätäuloskäyntejä. Vähän niin me päästiin onneksi miettimään sitä, että jos se nyt tulee ja vikinä kuuluu raiteista, niin päästään sinne leikkaukseen, niin sitten sinne päästiin sit ja juna meni onneksi ohi, mutta siitä olisi tullut aika iso haloo, jos oltaisiin siitä jääty Guinness. Mutta tää alkaa ole, tää oli ihan pölövideo, mutta tehdään nyt kuitenkin ja tässä nyt onkin päätöksessä. Niin ollaan täällä lähellä Jyväskylää. Tää on periaatteessa Lieveskylä. Niin on. Mutta tää oli tämmönen pieni yleiskatsaus taas tänne meidän maailmaan, niin ei muuta kuin paremmille maille. Ja lopetetaan tää nyt tältä päivältä tähän, niin se on moro. Moikka!